Hyvää päivää taas ja tervetuloa Jusu Jonin vlogiin. Kello on tasan 8:00 maanantaina. Linnut heräs just. Meitsi ei ole mennyt vielä edes nukkumaan. Moni asia ei ole muuttunut. Meitsi ei ole vieläkään käynyt parturissa. Ja linnut trollaa taustalla. Jos jo vieläkin hirttäytyneenä siellä. En ole myöskään vieläkään palauttanut Olavia. Huomenna palautan Olavia ehkään parturissa. Mut jaksaako? Mistä se tietää? Mitä väliä milloin käy parturissa? Sit näyttää rumalta vaan. Ketä genost? Onko väsyneen näköiset silmät miehellä? Anttu boy kutsui mut sen tupareille ja sinne on tulos kans Hurhur, Tikstuu ja Slimmil. Aika vaikea sanoa vielä ihan varmaksi, että ket kaikki tulee, kun Anttu boy ei oo sanonut mitään päivää, se sano vaan, että kesällä. Mut sieltä tulee kans sit vlogi. Siis ihan vitu random juttu. Tässä on mun Steam. Rip Gondola. Mä kans yks päivä mietin, että miksi ihmeessä Olavi tulee aina vessaan mukaan, kun menee kuselle. Niinku vaikka keskelyöt mä oon täällä vaan niinku pelaa, niin se vaan niinku nousee ylös tosta nukkumasta ja tulee mukaan vessaan. Mutta Ari kerto, se johtuu siitä, että luonnossa, kun sudet menee kuselle, niinku joku niistä menee kuselle, niin sitten kaikki muut seuraa, että sitä ei niinku tapeta, että se ei jää lauman ulkopuolelle. Niin sen takia Olavi seuraa meitsiä kuselle. Olavi on kyllä niin kaukana sudesta, kuin voi olla. Niin kaukana sudesta kuin voi vaan olla. Nyt on valitettavasti koittanut päivä, kun pitää viedä Olavi himaan. Mä lähden tästä ajaan takaisin Valkeakoskelle viemään Olavia kotiin. Oli kiva pitää Olavia viikko, kun silleen lapsena aina vihas viedä koiraa lenkille, mut sitten kun muuttaa pois kotoa ja on niin kuin joka päivä jostain ala-asteesta asti aina vienyt joka päivä koiran lenkille, niin sitä tulee kyllä vähän ikävä, koska koirat on ihan chillei. On niin kuin joku tämmönen pakollinen syy mennä ulos, koska jos sulla on koira, niin sun on ihan pakko mennä ulos. Silloin kun asuin vielä mutsilla, tultiin Arsin kanssa jokainen kesäyö tähän vaan istumaan tälle tuolille ja sit me vaan puhuttiin siinä koko yö. Nyt mä menen vetään sitä vammasta turpaa. Hello, saatana! Mikäs Mersu tää oli? Siis tää on Mersu, Megan 2. Sen putki, siinä on Ahrin putki. Siellä jossain on turpo, en näke. Jep, siellä niin. Tää on Mersun Megan 2. Hanke. Juu. Mikä 5-litranen V8, siltä ainakin näyttäis. Juu, suora kutonen siellä. Tää on kyllä hyvä. Vittu mikä hattu jollakulla hattu hyllyllä. Nyt on Olavi palautettu. Mutsiana donaa mulle paskaa, niin mä näytän mitä mä sain. Täällä on tämmönen homomaski. Siinä on homoi pussailemassa. En oo muuten ikinä pitänyt maskia. Aika random juttu. Persilja. Mä tiiän. Siinä oli kaksi miestä pussaamassa. Chillatkaa. Meillä on pasta carbonara. Formaggio with cheese and herbs. Näitä siemeniä. Perus hernekeitto. Toinen hernekeitto. Fatserin sinistä ja villasukat. Kindermuna. Tämmönen täältä Kindermunasta tuli. Mikähän vittu tää on? Jotain arabipaskaa. Mitä vittua tässä on? Nice, okei. Okay. Joo, se on vain joku sammakkojäbä, joka lentää. Tää on oikein kaunista mennä kaa. Tää on nyt älykkyystesti osaama kasaa. Tässä on nyt tää sammakko. Mä en ymmärrä, mikä tän funktio on. Tää on vaan tämmönen, näitä on kaksi jo kokoelmassa. Tuleeko kolmas? Sitä ei saa koskaan tietää, että tuleeko kolmas eläin kokoelmaa. Noniin, vittu sammakko. Mennään. Wuuu! Toi oli sen funktio. Sit lentää tommonen paska juttu tosta alta. Hyvää huomenta, kello on 22.07. Meitsi heräs äsken. Mä en tiedä miksi, mut mun aivot on päättänyt pari viimeistä päivää, että eipä nukutakaan kun joku 6H ja sitten kun nukkuu pari päivää vaan joku pari tuntia, niin sitten joku päivä nukkuu ihan putusti. Mä nyt en kuvannut, mut meitsi kävi viemään viime yönä Arsille mäkkisafkaat Valkeakoskelle. Maksa siitä bensarahat, kävi vaan ajan sen sinne. Aika chillii, kun pääsee ajaan ilmaiseksi. Meitsi teki hamppari. Niin, joo. Siinä nyt kävi silleen, että toi tosiaan palo aika putusti. Tai nää sämpylät, meinaa mun vanha uuni niinku himassa. Sinne mä tein noin yleensä silleen, että mä vaan heitin sen 200 asteeseen ja heitin noi sämpylät sinne uuniin. Ja sitten kun pihvit oli valmiita, niin nämä sämpylät oli kans mukavan rapeita. Toi uuni täällä on ihan vitusti nopeempi. Siinä kävi tolleen, mut kyllä mä onneksi meni vaan 3 sämpylää pilalle, et kyllä mä nää syön vielä. Katsokaa miehet, mä olen käynyt parturissa nytten. Siinä meni hetki, en tiedä olisitteko ikinä kuvitellut, että tää päivä koittaa. En osaa sanoa tästä nyt vielä mitään, on se ainakin lyhyempi, mut aina kun käy parturissa, niin näyttää pari päivää hiukset vittu
häröltä. Nyt on käyty parturis. Kello on 15.48. Mä oon normaalisti mennyt 10 päivällä nukkumaan. Tänään mä päätin, että nyt valvotaan iltaan asti. Ja mä kans päätin, että mä pidän 24H kaapis liven tyyliin tänä viikonloppuna tai ensi viikolla. Siinäkin lives voidaan raidaa salee. Pitää vaan keksiä, miten jos mä setuppaan mun koneen kaappin. Et nyt meitsi matkaa kohti Valkeakoskea, koska mulla ei ole vielä pyykkikonetta. Mutsi pyykkää mun pyykit, niin mä haen mun pyykit. Mut se ei haittaa, koska sitten on aina tekosyy mennä takas himaan ja morottaa arsia. Kattokaas pojat, tänne on rakennettu tämmönen uusi lintutorni. Täällä on ilmeisesti pari kertaa lintutornit palanut, tai itse asiassa 3 kertaa. En tiedä mikä juttu. Aika nätti tulla grillaamaan tänne. Tää näyttää kyllä siltä, että tää palaa vielä helpommin kuin se edellinen, mut en mä tiedä. Mistä sitä tietää? Tästä sais kyllä paljon siistimän kokon, tiiättekö te? Palaisi paljon isommin kuin siitä toisesta. Siinä oli vaan puulattia, mutta tää on niinku kokonaan puuta. Eiköhän tämän viikon vlogi ole taas tässä. Tervetuloa kaikille uusille tilaajille. Uusia tilaajia on nyt taas tullut ihan vitusti. Tilakkaa kanava ja sit kans tykkää, niin mä poltan sen lintutorni.